Tämmönen pakkausten avausvideo. En sano mitä se on englannin kielellä, koska kukaan ei varmaan tiedä. Tuli GoPro 12. Siihen tää salama tai tämmönen valo. Sitten tämmönen linssi, ajakuvalinssi. Sitten tämmönen häkki, kotelo, jolla ne saa kiinnitettyä toisiinsa. Sitten tuli tää itse kamera tämän näköisessä pakkauksessa. Avaan tän. Ajattelin, että ehkä otan sen käyttöön, kun tänään on toi palonkymppi, niin saatan jo kuvata heti sitten uudella kameralla samoin tien, tai sitten tyydyn vielä kännykällä kuvaamiseen. Tämmönen käärepaperi, pistetään nyt sitten kaissi vähän repiä, että kuuluu repiä. Tämmönen kamera löytyy. Eli ihan uusi GoPro Hero, onko se nyt enää Hero, mutta GoPro 12 kuitenkin on kyseessä. Isketään muistikortti kiinni ja lataukseen, niin alkaa olemaan valmis sitten toimintaan. Pakkauksen sisältä avautui tämmönen laatikko, eli tänne on kamera pakattu. Jos saan kannen auki tuossa yhdellä kädellä, en tiedä onnistuuko. Noin. Täältä tulee ohjeet, että pitäisi heti päivittää tai ainakin ladata puhelimeen toi sovellus ja päivitykset tehdä akkulatailla. Tässä on tää, että pilvipalveluun latautuu nuo videot, sitä mainostetaan. Sitten on ihan pikakäyttö, eli virta kiinni ja muistikortti paikoille ja akku paikoilleen. Sitten täällä on näistä lisää. Kiinnitysjutuista. Täällä on vinkkejä. Sitten on käyttöohjetta. Siinä on kamera latauspiuha. Täällä on kiinnikkeitä. Eikö, täällä on akku tosiaan. Sitten on kiinnikkeitä ja varsinainen kamera tuossa. Sitten siitä pakkauksesta ulos kamera. Täällä on näköjään paperia jonkin verran. Otetaan sitten nätisti auki. No, repäisijällä taitaa lähteä kuitenkin. Tuolta ei ole ennen GoPro-kameraa ollut mulla. Takaa lähtee, edestä lähtee, suojia, paperisuojia. Olisiko tässä nyt vähän ekologisuutta sitten jo mukana? Paperilta tuntuisi nämä suojat olevan. No, tuo nyt ei lähtenyt kauhean hyvin. Otetaan ajan kanssa sitten vähän nätimmin. Tai nyt sitten samoin tien. Mutta muuta kuin akkua kiinni. Tuota aukeaa vissiin täältä. Miten sitä aukeakaan? Katsotaan. Eli tuolta aukeaa joo. Onko se tänne päin vai mitenkään se aukeaa tää akku? Kotelo on täällä jämpti kyllä. No joo, akku kotelo aukeaa sieltä. Täällä akku olikin mukana, kans paperiin käärittynä. Enduro-akku, vähän kestävämpää versiota. Pistetään paikoilleen. Se menee noin painamalla. Sitten laitetaan vielä muistikortti, tää pitäisi varmaan saksella avata, niin sen saa tätä ulos. Kepulista nyt siellä on muistikortti kiinni. Akun saa myös väärinpäin, mutta kun paremmin painaa niin se menee syvemmälle ja häkki kiinni. Ja sitten varmaan virta vaan päälle. Miten se ohje sanokaan, että kannattaako virta laittaa ekaksi. Tuossa nyt ei suoraan lue. Eikä tossa. Tää olisi sitä mieltä, että quick-appi ladataan, sitten akku kiinni, muistikortti kiinni ja sitten virta. Oliko lataukseen joo,
sitten seuraavaksi sinne kyljestä täältä. Mä en laita vielä tauksia, mutta virta päälle. Noin, ja sitten periaatteessa on valmis kuvattavaksi kuvaamaan. Täällä tosiaan näkyy videota. Edessä on näyttö myös. Ja hyvää kuvaa pitäisi tulla. Ei ole 360 kamera enää, vaan tämmönen yhteen suuntaan kerrallaan kuvaava. Laitetaan tässä kieli oikein, English. By using GoPro, I agree to the terms of use available at GoPro. Hyväksytään käyttäjäehdot. Okei, äänen käyttö, eli ääniohjaus. No pistetään sekin päälle. Sitten mitä kieltä käytetään? Englantia, USA, englantia, juu. Sitten seuraavaksi se suosittelee jo sitä lataamaan tämän GoPro-appi, joka on mulla siinä puhelimessa, niin pistän sen päälle. Se ei nyt ole, kun se kuvaa tosiaan, niin pistetään filmi poikki ja pistetään pienet esiasetukset ja lataukset tähän näin, niin saadaan niin sitten homma toimimaan. Ja tosiaan valonkymppi tänään on myöhemmin, niin sitä sitten varten ehkä. Mutta joo, tää pitää vissiin, pitääkö tää ottaa auki, että se lataantuu. Onko se lataus täällä päädyssä? Ei oo, kyllä se pitää ottaa tää jo tää kansisysteemi auki, että se laturi sieltä on mahdollista. Tää laittaa mahdollista lataukseen. Joo, että tuolla on toi latauspistoke. Mutta nää häkkyrät sitten systeemit ja tämä, niin otetaan sitten käyttöön ihan ajan kanssa, mutta ensimmäisenä lataukseen vaan. Tässä on vehkeitä pöydällä. Pikkupätkän kuvasi äsken. Näyttäisi, että se rupeaa sitten lataamaan sinne verkkoon sitä videota automaattisesti. Puhelimeen pitäisi tulla tieto, että on joku videokin valmistunut. Tässä on tämä häkkyrä tosiaan. Tää kamera menee sit sinne. Tuolla viisi, siinä on se valo. Valo tosiaan tässä päällä. Kolme eri kirkkautta, sit on tää stropo ja sitten on tää sammutetaan, pitetään pohjassa. Akku, tää mikki pitäisi olla parempi tosiaan sillä tavalla, että tuulta pitää, että tuulta niinku tuulta, tää on tää tuuli tämmönen suoja. Niin pitäisi olla äänenlaatu parempaa. Ehkä tuun käyttämään sitä jonkin verran. Uutta kamerassa on ainakin tämä pohjassa oleva tämä kiinnike. Eli tuossa on tuo keskellä oleva tämmöinen niin kameran tämmöinen kiinnike tämän GoPron näiden systeemien lisäksi. Että tämä on ihan kätevä, varsinkin jos käyttää tällaista kameran tätä näin, minkä saa tuonne tuohon kiinni laitettua. Menisikö se tässä näin, tällä tavalla esiteltynä, joo, kyllä, siinä se on. Tällainen 2 minuutin video nyt latautuu tuonne nettiin, sitten tuonne GoPro-sovellukseen.